Hei, mun nimi on Anna-Maija Rissanen ja tervetuloa katsomaan mun näyttelyä. Tässä pieni kierros, läpileikkaus näyttelystä, joka on tällä hetkellä Galleria Brondalla, Annankatu 16 Helsingissä. Tässä näette sitten tosiaan mun teoksiani ja joistakin mä kerron vähän enemmänkin. Siinä oli omenapuussa teos. Siinä on laguuni. Tehty muoville, akryylille. Tässä näyttelyssä useampi teos on tosiaan tehty hyvin monelle eri tekniikoilla. Tässä on nähtävillä töitä, jotka on pääasiassa tehty vesipohjaisen maaleilla. On akryyliä, vesiväriä, kuten tämä teos on melkein kokonaan tehty vesivärillä. Sitten on töitä, joita on tehty näiden lisäksi, vesiväri ja akryylin lisäksi myöskin vahaliiduilla, kuivapastelleilla, on väritästä savea, eukastiikkaiden mehiläisvahaa ja myöskin alumiinilevylle oleva kuvan siirto. Ja töitä on tehty kankaalle, paperille, puulle, muoville, pleksille ja tosiaan alumiinilevylle. Tämä teos, joka nyt näkyy, Väistyvät hetket, on viimeisin teos, jonka olen tehnyt tätä näyttelyä varten edellisenä yönä ennen ripustusta. Tässä oli pohjalla grafiikan teos, hyvin pieni, 10x10 senttinen teos, jonka sitten tein vähän isommassa koossa. Ja työssä on tosiaan saadakseni tuommoista samaa niin kuin etsauksessa, kuivaneulatekniikassa käytetty viivaa, niin käyttänyt sitten tiskiharjaa. Tässä on siimeksessä teoksesta vähän yksityiskohtaa ja siinä oli ajatuksena, että kun mä metsässä kuulin, niin huomasin, miten valo kävi niihin lehtiin ja sitten muu metsästä oli pimennossa, niin halusin tuoda sitä tunnelmaa esille. Sellainen pieni mystisyys, joka mua kiehtoo valtavasti. Outous, samanaikaisuudet. Näistä teoksista voi nähdä monta maisemaa yhdessä kuvassa, kun vaan vaihtaa näkökulmaa. Tässä teoksen nimi on Rinnakkaistodellisuuksia. Siinä on ollaan kuuhunnassa ja muualla. Tässä on teos, jonka nimi on Kaksipuolinen vuori. Tätä teosta on aloitettu jo vuonna, tai on ollut valmis vuonna 2008, sitten on ollut 18 ja tänä vuonna ottanut uuteen käsittelyyn, se on vähän elänyt. Tässä teoksessa on liimattuna paperia, Fabriano paperia, ja se tekee sen, että tulee se tunne, että kun se valo tulee lävitse teoksesta. Nuo kirkkaat valkoiset ovat siis valo, joka tulee läpi siitä työstä. Ja kaksipuolinen, eli tämä teos on nähtävillä ulkoapäin. Ja tämä on tosi sekatekniikka, se on mustetta ja vesiväriä. Ja toisella päällä tosiaan sitten kollaasia ja akryyliä löytyy. Teoksen nimi on Kerrostumia, valtava määrä kerroksia siellä. Tätä on ihan pitkin vuotta tehty, kesänä jo aloitettu. Tässä on rajaton teos, tämä on tehty siis mehiläisvahalla, eli on silitysraudalle sulatettu vahaa ja sitten maalattu siihen. Tämä on vanerille tehty teos Sademetsä ja siinä on Happosade-niminen työ. Tämä on alun perin tehty tuolla alalla työ on Espanjasta. Jotka on 15-16 mun näyttelyssä, niin saattaa tunnistaa se, että se on tuttuja elementtejä. Ja nämä kaksi on tehty puulle aivan tosiaan tänä vuonna. Et suuri osa näistä teoksista, joita on tässä näyttelyssä, on tehty tänä vuonna. Ja tässä esimerkiksi on tullut kokeiltu erilaisia tekniikkoja, että siinä on tämän pouring-tekniikka, jota monet on nyt harrastanut, että semmoista nestemäistä akrymaalia,
kaadetaan kankaa liukkaalle pinnalle ja sitten sitä niin kuin liikutellaan, maalit liikkuu siinä mukana. Tämä on oikeastaan tämä näyttely vanhin teosta vuodelta 2008, täysin vesiväriteos. Ja tässä on siis tosiaan vuoret ollut mun edessä, tämä on Haute Verdon Etelä-Ranskasta, lähellä Nizzaa. Ja siinä sitten sitä mukaan kun pilvet liikkui, niin yritin saada sitten varjoa ja sitä maisemaa näkyville siihen työhön. Se on paperille tehty ja liimattu kankaalle. Tässä on teos nimeltä Tulethan takaisin. Tämä on ollut esillä myös tuolla Taidemaraton teosvälityksessä, mutta otin sen vielä uuteen käsittelyyn. Se on ihan hieman muuttunut sieltä. Ja sitten on Irtipäästämisen taitoa teos. Tämä on ollut semmoinen työ, että tässä on pitkään monta kerrosta näkyy väriä, koska tätä on paljon työstetty. Lopulta on pitänyt vaan päästä irti kaikesta ja antaa vaan mennä ja tälleen saada teoskin päätökseen. Tässä on rakkauden kaipuu, tässä on ollut monen näköistä elämässä ja siellä on kanssa värien kanssa leikittely. Olen löytänyt takas väreihin, nautin valtavasti siitä taijasta, mikä syntyy maalatessa. Ei aina tiedä, mitä sieltä loppujen lopuksi tulee, koska jo, kun on niin paljon kerroksia väreissä, niin jokainen väri sitten vähän elää sen mukaan, mitä on alla. Tässä on tämmöinen pieni monotypia, jota mä oon vähän jatkanut vesivärein. Ja tehtyä ne tuon teoksen, niin sain kuvan Sveitsistä, niin oli jo kuule saman näköisiä. Tässä on pieni suuri maisema. Se pitäisi olla varmaan jonkin sortin suurennuslasi, että voi sitä tutkia tarkemmin. Kun on miniatyyri teos tommosen isojen rinnalla. Tässä on sitten metsän porttiteos ja yllä olevat pilvet, ne on oikeastaan värjettyä savea. Olin Enkope-kurssilla ja oli sitten tuolla vanerilla ne savet kotine pois siitä, mutta onpas hieno, että mäpä maalaan siihen alle. Sitten tässä tulee tämmöinen joukko teoksia, jotka on pääasiassa niin kuin monotypioita, eli monotypia on niin kuin uniikki vedos, eli siinä maalataan pleksille, joka sitten prässin avulla painetaan paperille. Ja sillä saa sitten semmoisia toisenlaista jälkeä, mitä ei saisi suoraan maalaamalla. Ja se on, tässä on matkailija, tuolla yhden vuorohuipulla näkyy semmoinen pitkä lettinen tyttö, ja siinä on myös vähän vahaliitua laitettu monotypian päälle. Tämäkin on monotypia ja siinä on sitten tullut värillä akryytusseilla siihen päälle. Se on tuommoinen pirskahdeksuja oli sen nimi. Siinäkin monotypia elämän virtaa, joka kulkee siellä kallioiden lävitse. Tässä on 4 vuoden aikaa, löytyy vähän kaikkia värejä sieltä. Tässä vähän muistumaan siitä vanhasta, mitä mä ennen tein, hyvin valkoista kylmää näkymää. Se on tehty happovapaalle pahville. Ja tässä on sitten alumiinilevylle siirretty kuva. Tätä joku tunnistaa. Tämä on siis sama kuin siinä metsän siimeksessä teoksesta, vaan aina sitä nurin päin. Ja sitten mä oon jatkanut sitä niin kuin vedellä ja akryyleillä. Ja se on sitten mahdollistanut tämmöistä jännää kalliopintaa, että se metalliset alumiinit hohtaa sieltä taustalla. Tämä on ihan mun uusi aluevaltauksia. Katsotaan, mihin se sitten vie. Tässä oikeastaan kohtaaminen kakkonen, ja siinä on käytetty taas kiinalaista puupiirrostekniikkaa. Mulla on ollut 4 eri vanerilevyä, jota mä oon kaivertanut ja sitten käyttänyt kiinalaista vesiväriä, painanut paperin ja liimannut sitten sen paperin pahville. Tässä on ihan puhdas monotypia teos. Vuodet 19. Ja tämä viereinen myös, kuten huomaatte oikeastaan, että tässä mä oon niinku käyttänyt telaa ja saanut aikaan tämmöisiä jänniä pintoja. Sitten mä oon vaan puhistanut sit sen koko pleksin, että mä oon saanut tämmöisiä niinku maisemafragmentteja. Siinä oli tuossa oikeassa yläkulmassa tämmöinen viittaus japanalaiseen puupiirroksen, että siellä on yleensä sitten se teksti. Ja oli myös monotypia, jota mä olin jatkanut vesiväreillä ja gouache-värillä ja temperalla. Tämä on oikeastaan yksi semmoinen laatta, eli tuo on pleksi, johon mä oon käyttänyt sitten, tehnyt siitä vedoksen ja sitten
säästänyt, en ole pessyt sitä. Tää oli veden heijastuma, siis siinä oli mökillä, olin rannassa ja ne oli puut, jotka heijastu veteen. Siinä on taas siellä yksi monotypia. Joen uoma. Kaikki teokset, jotka on kehystetty, niin ne on Ars Longa kehystämä, joka on tuo Vartiokyrässä, on nämä kehystänyt. Olen suosittu. Hänellä on myös galleri tuossa Annankatu 12. Mutta kiitos kovasti, olitte mukana ja tervetuloa. Mä oon itse keskiviikkosin paikalla galleriassa 3:30-5. Ja myös viimeisenä viikonloppuna 28.–29. päivä tätä kuuta. Eli tervetuloa!